Joo, eli tässä nyt ajattelin tässä kuvata tällaista videoa vaan, niin se vaan tässä höpöttelin itsekseni, niin mä vähän tässä loukkaan, kun minun olin tuossa seinäjällä käymässä ja sitten tuntematon ihminen sanoi mulle, että mä olin, olisin niin kuin keski-ikäinen, sanoi mua keski-ikäiseksi, eikä edes tiennyt minun ikääni ollenkaan, niin mä omasta mielestäni en ole mikään keski-ikäinen. Että mähän on niinku lähempänä nuorta aikuista, mä enää sitäkään ole, mutta mun mielestä on vähän niinku nurinkurista, kun sitä kuulee, että sanotaan nuoreksi aikuiseksi tuota 28-vuotiaitakin, ja sitten eihän mä nyt ole paljon siitä vanhempi, että mä nyt olen vasta täyttänyt 36 vähän aikaa sitten. Ja sekin tuntuu musta tosi paljolta, niin ei mun mielestä niin kuin yli 30-vuotiaat mitään keski-ikäisiä ole, että en mä tiedä sitten, että näytänkö mä sitten hirvittävän vanhalta, ja nyt mulla on tullut semmoinen kauhea niin kuin ajatus siitä, että jos mä nyt näytän kauhean vanhalta, niin mitä mun pitäisi tehdä asialle. Ja toisaalta en mä tiedä, onko se asialle mitään tehtävissä, että ja onko se nyt sinänsä niin kuin niin väliäkään, jos ei sitten niinku katso tuota miesystävää niin itsellensä, niin kun siinä mielessä sitä voi ihan rauhassa vanheta, mutta sellaisessa, niin mitä mulle tulee keski-iästä mieleen, niin mä ajattelin vähän, että se on semmoinen niin 50-vuotias, se on varmaan keski-ikäinen suunnilleen. No, olkoon nyt teille ystävät.